Tällä kraaterilla on nähty ja kuultu viime vuosina useita pienoisnäytelmiä, eli kraatarin Liisan tarinoita. Ja niissä on keskushahmona ollut kraatarin Oton äiti Liisa Virkkala, joka oli sanavalmis ja nokkela matriarkka. Ja nyt ollaan vaihdettu sitten toiseen sukuhaaraan, eli Rahkosiin. Ja Otto Virkkalan puoliso oli Betta Rahkonen, ja hän näkyy tuolla seinällä tuolla takana miehensä Oton vieressä. Ja tämänkertainen tarina sai alkunsa yhdestä vanhasta valokuvasta, joka on teillä kädessänne siinä. Toisella puolella lukee Lännen Lokarin sanat ja toisella puolella tämä alkuperäinen vanha valokuva on painettu. Tämän tarinan käsikirjoittaja Pekka Kivelä ryhtyi kaavailemaan tämän kuvan tarinaa, koska se kuva oli peräisin hänen Betta-mummonsa Piirongin laatikosta. Ja lisää apua sitten saatiin, kun Kentalän Jarkko, sukututkija, ja sitten myös minä, Antti Kautonen, ollaan tutkittu tätä asiaa. Ja siitä hyvästä, että minä autoin Pekkaa tässä näytelmätekstin taustuttamisessa, niin minä palkinnoksi sain myös roolin tästä näytelmästä. Olen hänelle syvästi kiitollinen tästä asiasta. Ja mä olen itse reilun vuoden verran työskennellyt tässä hankekoordinaattorina tässä siirtolaishankkeessa ja kaivellut kaiken maailman vanhoja siirtolaisten nimiä ja kuvia ja tarinoita, koska meillä on mittava lista vanhoihin passiluetteloihin talletettuja vanhoja nimiä. Tuhansia kaustislaisia on lähtenyt aikanaan siirtolaisiksi, ja sitten meillä arkistossa on runsas määrä nimiä. Ja festivaaliaikaa meillä sitten oma siirtolaishistorian esittely ja myös tallennuspiste tuolla yläkoululla. Eli me kerrotaan siellä tästä meidän siirtolaisuushankkeesta, ja että mitä me ollaan tähän asti saatu selvitettyä, ja myös sitten kutsutaan vapaasti, että ihmiset saa tulla sinne kertomaan, että jos on siirtolaistietoa omista sukulaista, mikä haluaisi jakaa tämän meidän hankkeen kanssa, niin mielellä otetaan vastaan nimiä ja kuvia ja tarinoita, kaikkea muisteluksiakin, ja voidaan siellä paikan päällä sitten tallettaa näitä juttuja ja lähteä kaivamaan siellä tietokannoista tällaisia, että sukeltaa sinne kaninkoloon, mikä historia meille tarjoaa. Ja Oton työhuone täällä takana on nykyisin myös minun työhuone tässä siirtolaisprojektissa, että siellä Otto Nukke istuu tuolla pöydällä, ja välillä kun minä tuon oven avaan, niin hän alkaa papattaa sellaista omaa tarinaansa siinä, ja minä olen sen muutaman kerran kuullut siinä. Ja tuossa viimeksi tällä viikolla minä olen esitellyt tätä taloa amerikkalaisille vieraille, jotka on tullut tänne etsimään omaa sukuhistoriaa ja katsomaan vanhoja hautakiviä ja perehtymään historiaa, ja mä saatoin heille kertoa suoraan heidän omasta suvusta asioita, mitä mä olin viimeisen parin kuukauden aikana juuri heistä kaivellut sattumalta. Se on mielenkiintoinen sattuma. Ja haluaisin tietää, että miten ja miksi Kaustisesta lähdettiin Amerikkaan, ja tämä näytelmä taustoittaa tämän siirtolaisuusaallon tapahtumia myös jonkin verran. Ja esitys kestää noin tunnin verran, ja sen päälle voitte nauttia sitten kahvit. Ja lämpimästi tervetuloa vaan tänne näytelmään seuraamaan. Minä lähden Amerikkaan, sinne menee kaikki. Kultahiekalla sannoitettu on Amerikan raitti. Kultahiekalla sannoitettu on Amerikan raitti. Hankoniemi laivaa vie, siihen tavarani lastaan. Suomi ei voi elättää näin köyhän mamman lasta. Suomi ei voi elättää näin köyhän mamman lasta. Amerikan siirtolaisuus. Mikäs siihen sinun mielestäsi johti? Kyllä varmaan Suomen sen aikainen köyhyys. Kyllä, se pitää ihan paikkansa. Amerikan siirtolaisuus oli osin seurausta kehnoista elinoloista 1800-luvun Suomessa. Leipä oli tiukassa, erityisesti 1850-luvulla, ja Suomessa vallitsi paikoin nälänhätä. Kaustisella nälkään kuolleita ei ollut, mutta puutetta kärsittiin täälläkin.
Ja tätä taustaa vasten suuren osan suomalaista jouduttua kerjuulle ei ole vaikea kuvitella Pohjois-Amerikan houkutelleen luokseen lähtiöitä, varsinkin jos suvussa jo oli Amerikkaan lähteneitä. Ja nämä laittoi kotiin korttia, kirjettä, rahaa ja kehottivat seuraamaan perässä. Ja myös Amerikassa julkaistut suomenkieliset sanomalehdet kertoi elämästä uudella mantereella, ja lehdet löysivät sitten lopuksi tiensä myös kotimaahan jääneiden käsiin. Nyt on vuosi 1912, olemme Kaustisen Puumalassa. Äiti ja isä, tiedättekö mitä? Minä lähden Amerikkaan. Joo, Adrian lupasi ottaa mukaan. Se hommaa tiketit ja mennään yhtä matkaa syksyllä, vielä ennen joulua. Ei. Mitä se poika nyt? Mitä hyvää siitä on ollut kellekään? Ei, sinä et kyllä lähe. Raha ei ainakaan tipu. Kyllä me saadaan hommattua rahat tiketteihin. Ja siellä on tuttuja vastassa. Ovat luvanneet meidät majoittaa ja hommata töitä. Millä ne muka siellä elää? Siellä on tuttuja vastassa. Kaustislaisia. Samassa kaupungissa. Nyt tyttö hiljaa. Sinä oot niin nuori, et tunne ketään. Etkä taida kieltäkään. Mikä sen paikan nimi on? No joku Vitspuri tai joku semmonen. Missä se Adrian on? Minä yritän puhua sille järkiä. Eihän tästä tuu mitään. Minä lähden kumminkin. Mutta minä paan kyllä teille heti rahaa tulemaan, kun on alkanut tienaamaan. No helppo se on nyt luvata. Ei se Amerikka ole mikään kultakaivos. Varsinkaan noin nuorelle tytölle. Hankoniemi laiva pieni, siihen tavarani lastaan. Suomi ei voi elättää näin köyhän mamman lasta. Suomi ei voi elättää näin köyhän mamman lasta. Hankoniemi laiva pieni, Atlantilla seilaa. Ikävä on tytön olla ilman omaa heilaa. Ikävä on tytön olla ilman omaa heilaa. Uudessa maailmassa odottaa uusi elämä, uusi alku, mahdollisuuksia seikkailujen kultamaassa. Erästäkin elokuvaa lainataksemme. Köyhyyden kahleet tahdottiin ravistaa niskasta ja siirtyä torpparista talolliseksi. Amerikassa tahdottiin tienata talorahat tai mahdollistaa kotiin jäävän perheen pärjääminen. Tai mikäli Suomessa enää ei ollut mitään, teki se lähtemisenkin helpommaksi. Ja laivamatka on vaarallinen. Ootko sitä ajatellut? Minä en saa nyt nukuttua. Siidi. Matti, puhu sinä Adrianille ja laita vaikka kirja sinne menee, etteivät houkuttele näitä nuoria. Se on vaikea semmonen Amerikan kuume. Joka puolella ja joka talosta ollaan sinne menossa. Leherissä on ilmoituksia, että nyt halavalla Amerikkaan. Ja täällä ei ole hääviä tämä elämä. Rauhallistahan täällä vielä on. Ja nyt on kansakoulut pitäjässä ja kaikki kulkutaurit alkaa asettuhan. Ja me vanhukset saamme jäädä hoitamaan elukoita ja viljelyksiä. Kun se ois vähän lähempänä. Mutta montako päivää se laiva sinne menee? Nyt edullisesti Amerikkaan. Oliko ne matkaliput kauhean edullisia? Kyllä ne oli kalliita siihen aikaan. Kyllä ne oli kalliita ja niiden tienaamisen työllä meni aikaa. Moni lainasi lippurahat perheeltä tai sukulaisilta, jotka hekin saattoivat paiskea töitä ansatakseen lippurahat lähtiöille. Matka lähdettiin monesti porukalla ja samalta kylältä saattoi olla samassa laivassa monta kaustislaista. Ja matkustajaluetteloiden perusteella liikkuvat kimpassa.
Ja luetteloihin on myös merkitty, että mikäli perillä odotti sukua tai tuttavia, ja oliko siirtolainen matkalla vaikka veljen tai sedän tai vanhemman luoksi jonnekin kaivoskaupunkiin. Monta kausilaista odotettiin vaikka Fitzburghissa tai Calumetissä. Ja enstä junalla satamaan. Ja eihän se laiva perille asti vie. Oi hyvän tähen. Pitää olla kolokasti ruokaa, fölyse ja vaatteita. Ja vielä näin tolavia vasten vielä. Kyllä nämä kylät tyhjenee kohta. Kaikki nuoret pakkaa sinne Amerikkaan. Kuinka monta täältä Kaustiseltakin on jo mennyt? Eikä ne takaisin tuu usko pois. Ei ole monestakaan mitään kuulunut. Unohtavat kielen ja vanhempansa. Minä luulin, että sillä Andrianilla olisi ollut enemmän järkiä päässä. Niin. Ja siinä on semmonen hupakko vielä. Minkälaisia vaaroja siellä on. Eikä se ole vain se tienaaminen. Eikö Ullavassakin ollut yksi nuori pari? Kun sen tytön vanhemmat ei halunnut, että ne olisi mennyt naimisiin, niin ne nuoret karkas sinne Amerikkaan, meni siellä heti naimisiin. Kuka se tyttö oli? Minä en saa nyt päähäni. Kun mä pääsen perille, niin priivin sulle lykkään. Kysyn sulta, oma kulta, vieläkö minusta tykkää? Kysyn sulta, oma kulta, vieläkö minusta tykkää? Hankoniemi laiva pieni, Atlantilla seilaa. Ikävä on tytön olla ilman omaa heilaa. Ikävä on tytön olla ilman omaa heilaa. Se minä ymmärsin, kun nuoret miehet on joutumassa ryssää armeijaan 3 vuodeksi ja ottavat tiketin tai ihan karkaavat. Mutta se oli viime vuosisadan puolella. Aika moni sai sen arvan, että olisi joutunut Venäjälle. Minäkin tunsin heitä. Läänin hallitus sai kihlakunnilta tiedot passihakemuksesta ja hakijoille myönnettiin 2 kuukautta voimassa olleet passit, mikäli heillä oli esittää paikkakunnan poliisilta saatu esteettömyystodistus. Kaikki kutsunnassa kelpoisiksi todetut 21 vuotta täyttäneet miehet olivat asevelvollisia ja tuolloin heitettiin arpaa siitä, että ketkä saisivat lähteä sotimaan tsaarin armeijaan 3 vuodeksi. Nyt on vuosi 1920 Kaustisen Puolassa. Siiniltä tuli sitten kirja. Aatteli ensin, että viissinkö avata ollenkaan. Siinä oli kuva mukana. Oli mennyt naimisiin. Se oli oikein perhekuva. Lapski oli jo maailmassa. Irja oli kuulemma tytön nimi. Niin Siini sitten kirjoitti. Niinpä. Olla sitten mummu ja vaari. Ja mies oli kuulemma joku Viktor. Oli kuulemma masunistina jossain tehtässä. Ei ne ole enää siellä Fitzburghissa. Ovat muuttaneet länteen. Asuvat nyt merenrannalla. No miksi piti muuttaa? Jäikö ne kaikki entiset tutut sinne vanhaan paikkaan? Oli siellä uudessa paikassa ollut jotain ullavalaisia, rahkosia. Olivat houkutelleet siellä Siiniä Biikomhan ja olivat tarjonneet miehillekin töitä. Katsoiko sä sitä kuvaa? Ei näytä tyttö oikein onnelliselta siinä kuvassa. Lapsi on tietysti herttainen, vaalia niinkö isänsä. Ja vaatteet on hyviä. Voiko tunti sen miehen,
tai edes jonkun sukulaisen. Olikohan ne jostain Helsingistä päin kotoisin? Eihän sitä voi toivoako siunausta perheelle. Pitäisikö meidän laittaa sinne jotain pakettia? No, mitä erikoista täällä nyt olisi, että sinne voisi lähettää? No, tietysti voisin tikata vaikka jotain sukkia. Lapselle. Lapselle. Ja nyt se meidän Anttikin siellä. Antti, joka luki itsensä lääkäriksi, räätäliksi. Ja hyvin lukikin. Ja sitten piti mennä heti laittahan kauppa ja liike Kokkolaan. Niin siinä kävi, että huutokaupattiin koko omaisuus. No niin, piti lähteä Antinkin ja emännän. Pienet lapset. Amerikka. Itäpuolelle. Pittsburgh. Julkisella huutokaupalla, joka pidetään uudessa huutokauppakamarissa Biograafiteatterissa tässä kaupungissa keskiviikkona tammikuun 17. päivänä alkaen kello 10 aamupäivällä, ja jos nähdään tarvittavan vielä seuraavanakin päivänä, myydään tästä kaupungista olevan räätälimestari A.O. Rahkosen konkurssipesään kuuluva kangasvarasto. Nimittäin hienompia miesten trikoita, palttoa, kankaita, vuorikankaita, nappia ynnä muuta sekä kaikenlaista irtainta, niin kuin huone- ja talouskaluja, 2 henkivakuutuskirjaa puolisoiden Antti Oskari Rahkosen ja hänen vaimonsa Emilian nimissä, toinen henkivakuutusosakeyhtiö Kalevalta 2000 markasta ja toinen henkivakuutusosakeyhtiö Fennialta 1000 markasta sekä hyvässä kunnossa oleva Singerin ompelukone. Kokkolassa tammikuun 1. päivänä 1912 uusi huutokauppakamari. Antti on kyllä taitava. Minä uskon, että se saa järjestettyä asiansa siellä. Kuulepas Kaisa. Jollakin tavalla minä ihailenkin noita lapsia. He ovat olleet rohkeita, kun ovat lähteneet etsimään parempaa elämää. No, moni on tietysti näyttänyt esimerkkiä. Mutta kun oikein ajattelee, että kuinka ummikkona ovat menneet ja ilman, että osaavat kieltä, eikä siinilläkään ollut edes ammattia. Mutta jatkuva virta käy siihen suuntaan. Eikä sitä ole pidätellyt edes se Titanicin uppoaminen, vaikka siinä meni niin paljon ihmisiä. Mutta jatkuva ikävä on. Sille minä en mahda mitään. Vuosi 1923. Kaustisen Puumalassa. Voi yhden kerran! Voi hyvä Jumala! Voi miten? Oh, sisko on kuollut! Se mies on tappanut ampumalla ja sen jälkeen itsensä. Mitä ihmeessä on tapahtunut? Miksi Adrian ei tiedä? Sehän asuu kaukana, mutta oli vain kuullut. Poliisi on tutkinut asiaa. Mitenköhän se Irja Rukka, hiireen vanhako se on? Siitä Adrian ei ole kirjoittanut mitään.
tapahtunut. Ei siinikään kirjoittanut vanhen aikaan. Aavisteli, ettei oo kaikki hyvin. Pitää kertoa isälle ja äidille. Mutta miten minä sanani valitsen? Äidin sydän ei kestä, Antti ja Adrian on jo siellä. Ja nyt Siinille käy näin. Se oli kuitenkin minun sisko. Kaunis sisko, niin vilkas ja hyvän tahtoinen. Vaikka saihan sitä aina olla pidättelemässä. Aina oli valmis lähteä ja tulehan. Nyt on kuollut. Oman miehen ampumana. Minun pistää niin vihaksi tuommoinen mies. Mutta myöhäistä on nyt sanoa mitään. Minä olen ihan lamaantunut. Otolle voin puhua, mutta en oikein kehtaa edes kenellekään sanoa, miten noin on käynyt. En saata sanoa kellekään edes Piinalle. Voi, lähtiskään isä tai Kalle siellä käymään ja saisiko selkoa enemmän. Samalla reissulla vois tavata ne poikansakin. Toverilehti. 23. helmikuuta 1921. Ilvako, Washington. Kamala kaksoismurha tapahtui täällä sunnuntaina tämän kuun 20. päivä kello 2 iltapäivällä, kun Victor Holm, saari, ampui revolverilla vaimonsa Siina ja itsensä kuoliaaksi. Tapahtuma ei ollut kukaan näkemässä. He olivat kahden kotonaan. Heidän 6-vuotias tyttärensä oli kylässä leikkimässä. Asennosta päättäen Mrs. on ollut menossa ruokailuhuoneesta keittiöön ja päällystakkia yleensä panemassa. Hän oli kaatunut ovenreikään. Kuula on osunut selkään ja tullut rinnasta ulos, josta kuolema seurasi heti. Itsensä Holm oli ampunut useita laukauksia, mutta yksikään niistä ei sattunut sydämeen, koska hän eli noin 45 minuuttia jälkeen ampumisen. Siinä Holm oli kotoisin Kaustiselta ja Victor Holm kotoisin Helsingistä. Avioliitto olivat menneet Pittsburghissa, Massachusettsissa ja asuneet myöskin Aberdeenissa, Washingtonissa lyhyemmän aikaa. Mies oli äärimmäisyyksiin asti hermostunut, josta tietysti johtui yllämainittu kaameateko. Vuosi 1974. Metsäkukkia. Autumn has come once again, the forest as dark as the night, sheltered by pine trees alone, the smallest of flowers survive. In the shade beneath the trees, where they stay ever small, forest flowers in the dark.
trees. Mummu, Mitä se nyt täällä haplakoikee? mutta voisiko jutella vähän mummun sukulaisista? Kun minä en oikein tunne niitä mummun kaikkia vanhempia ja sukulaisia, niitä rahkosia. Kun Annikki täti on joskus minulle kertonut, että se mummun isä, oliko se nyt Matti, niin viljeli kessua joskus kraatarin tunkion takana. Ja sitten sillä oli semmonen pitkä harmaa parta, joka kiilsi aina saunan jälkeen. Oliko se sitten sota-aikana, kun se Matti kuoli? Ja Kaisa joskus paljon aikaisemmin. En minä oikein taho enää muistaa kaikkia noita. Mutta kyllähän se semmoinen rauhallinen ja mukava isä oli. Joo, se oli ollut siellä puumalaisella lautamiehellä renkinä. Ja harmaa parta sillä tosiaan oli. Ja sitten, tiedätkö sä, kun se tuli vanhaksi ja jäi leskeksi, niin sehän muutti tähän meille asuhan. Annikki pruukas pestä sen seljän tuolla saunassa. Joo, ja sitä kessua se poltti. Ja kyllä siitä kessusta lähti kuule kolakkoon haju. Mutta ei sunkaan me Oton kanssa siitä koskaan mitään sanottu. Kasvo nyt se menee teidän jalkoihin. No entäs sitten Kaisa äidistä? Mitä mummu hänestä muistaa? No hän oli ylhäästä kotosi Harjukoskelta, mutta ei sinne oltu niinkään yhteydessä. Isä oli kotosi Ullavasta. Joo, se oli tullut nuorena tänne Kaustiselle ja oli ollut tosiaan sitten siellä puumalaisella renkinä ja Varilassa. Ja sitä, miten ne äitin kanssa rookas, niin sitä minä en tiedä. Kai jossain nuorten hypyngeissä. No, olikos mummulla niitä sisaruksia? No olihan niitä. Henstä oli poikia, Antti, Juho ja Adrian. Kaikista tuli kraatareita. Ei kookki hassua. Antti oli oikein taitavakin. Melkein yhtä taitava kuin meidän Juho, Oton isä. Joo, mutta Antti kävi koulun Kokkolassa ja aloitti sitten vähän tehkö sillä suurheellisesti. Hommasi semmoisia hienoja kankaita ja retonkeja. Ja no, konkurssiko siinä tuli, niin Antti kyllästyi. Ja heti kun oli kaikki huutokaupattu, niin Antti otti poikans ja perheen siellä lähti Amerikkaan. Käs kassomassa nukuhuvaari. Nukkuu se. Joo, katsopas kun Antti sitten siellä Amerikassa, niin se oli hyvänsä maineensa. Se kirjoitti siihen työmiesehteihin niin sitten se vanhin tyttö, niin sehän oli kuule oikein etevä. Se oli semmoinen taiteellinen. Joo, se kuule piti esitelmiä ja maalastauluja ja teki vaikka mitä. Mutta tiedätkö sitten se nuorempi tyttö, niin sille kävikin vähän hassusti. Katos, se oli siellä Amerikassa minun naimisiin jonkun Hulspotin kanssa, joka oli joutunut sitten vankilaan. Joo, ja tiedätkö sä, Atriahan näitä kaikkia kertoi. Siinä olikin, joo se oli täällä käymässä ja siinä oli kuule semmoinen velipoika, että sehän kävi kuule täältä Käyren Kaustiselta Kokkolassa kuule talvipakkasella. Ei oo monesta. No, oliko ne vaarisukulaiset kaikki siellä Amerikassa? Ja eikö siellä ollut joku semmonen Leena-Kaisa? Minäkin olen saanut häneltä nimeä. Joo, Leena-Kaisa oli Oton täti. Joo, sehän oli se Joonas, se Leena-Kaisan mies, niin sehän oli karvari. Ja silloin oli kuule semmoiset isot parkkisammiot tuossa Veerän kartanolla, missä se parkisi niitä nahkoja. Ja Joonas oli sitten ensimmäinen, joka sai sen Amerikan kuumeen. Että heti kun niiden poika Alfred oli päässyt ripeille, niin Joonas sanoi, että nyt hän lähtee Amerikkaan ottaa Alfredin mukaan. Ja hän lähettää sitten kyllä Leena-Kaisalle rahaa, että saa tulla sakin kanssa perässä se Amerikkaan. No, olikos niillä sitten lapsia? Oli. Alfredin jälkeen syntyi sitten vielä Maija-Liisa, Matilda, Emma ja Kalle. Leena-Kaisa vain täällä sitten hoiti semmoista pientä kryytimaata ja piti perheen pystyssä ja laittoi tämän talon näin korjahan kuntoon. Tuossa sinisessä kamarissa oli oikein herran huoneens tuo, mikä tuolla on. No, sinnekö ne kaikki sitten jäi? Kuuluuko niistä enää yhtään mitään?
Kyllähän ne kirjoitti. Ja kuuluhan niistä. Ja sitten se Tilta, niin se oli mennyt siellä Amerikassa naimisiin jonkun suomalaisen miehen kanssa. Ja nehän muutti tänne Suomeen sitten tuonne johonkaan Vaasan lähelle asuhankin. Ja niin se Tilta kävikin täällä. Ja tykkäsi, että kyllä hänellä on niin rakkahia muistoja tästä kotitalostahan. Joo. No, entäs se Juhon tarina? Miten se sitten meni? Jaa. Joo, se loppuvaari varmasti se ei oikein tykkää tästä. Kyllä se No, se oli kuitenkin. Joo, katsopas, kun se oli se Juho oli isä. Se oli kuule taitava kraatari. Sehän teki kuule 12-vuotiaana jo kuule miesten puvun. Ja sitten se meni nuorena naimisiin ja saivat 2 lasta. Ja sitten se Juho lähti Amerikkaan. Sitten siinä kävi sillaa, kun toi tykkää, kun minä näitä räknää, mutta kun minä nyt sanon nyt sulle kuitenkin, että siinähän kävi sitten sillä lailla, että sehän tuli se emäntä raskaaksi sillä aikaa, kun Juho oli siellä Amerikassa. Ei sunkaan se pysynyt se tieto täällä. Sehän meni sinne Amerikkaan asti. Ja kun Juho sen siellä kuuli, niin Juho pani kuule heti sinkeris kuule laivhaan ja tuli Suomeen. Ja oli kuule sitten niin pitkä vihainen. Ja se sanoi sille emännälle, että sinä saat lähteä nyt Amerikkaan. Että siinä suuri häpiä, että nyt saat lähteä. Ja niin se lähti, otti ne 2 poikaansa mukaan ja sen äpäränsä. Ja meni Amerikkaan. Eikä niistä sen jälkeen oikeastaan mitään kuulunut. Tosin täytyy kyllä sanoa, että se Kalle, se oli mennyt siellä Nyysälässä jonkun Kaustislaisen kanssa naimisiinkin. Ja Kalle kyllä kirjoitti, mutta Jussista ei ole kuulunut mitään, eikä sitä äpärästäkään, ei ole kuulunut mitään. Ei mitään, siitä on kuulunut. Joo. No, ostiko se Juho sitten tämän talon? Joo, tai oikeastaan siinä kävi sillä lailla, että Ottohan tämän sitten osti siskoltahan ja vävyltähän tämän talon. Ja joo. Eihän siinä sitten sen kummempaa, me ollaan sitten tässä nyt oltu siitä asti. Mummu, ketä tässä kuvassa oikein on? Joo, tässä on minun siskoni Siini. Ja sitten siinä on heidän lapsensa Irja. Tämä oli sitten joku Viktori. No, missä ne nyt oikein sitten on? Onko tuo kuva otettu siellä Amerikassa? On, joo, on. No, sinnekö ne kaikki jäi? Onko heille tullut lisää lapsia? Ei heille tullut lisää lapsia, kun siinä kävi sillä lailla, että tämä Viktori, ampui tämä minun siskoni Siini. Tämä on ollut niin iso ja kova sydämen asia minulle, että minä en oikein tästä pystynyt edes puhumaan mitään. Se on ollut oikein semmoinen häpiä. Ei sunkaan se ollut Siinin vika eikä Irjan ainakaan, mutta tiedätkö, tuo mies oli tullut kotiinhan pitkältä matkalta ja se oli sitten ruvennut syyttämään Siiniä jostain ja uhannut tappaa, että hän tappaa, mustasukkainen. Ja Siini oli vain sitten sanonut, että ei se tapaa, että se vain uhkailee häntä. Ja seuraavana päivänä se mies oli sitten ryypännyt ja tullut kotiahan ja heti ampunut Siinin kuule takapäin. Ja Siini oli kuollut siihen paikkaan. Ja ei helvetti saanut itseltään henkiä heti pois, kun 6 kertaa oli joutunut ampua ihtiä ennen kuin henki lähti. Semmonen. Ja tuo Irja tyttö, niin se joutui tietysti johonkin orpokotiin, lastenkotiin. Ei siitäkaan mitään kuulunut tästä Irjastakaan. Ei siitä ole mitään kuulunut. Tämmöstä se elämä joskus voi olla. Istu iso äiti keinutuolissaan ja tyttärensä tyttö
siirrymme nykyaikaan. Siitä on 100 vuotta. Pekka kyseli taas, että keitä tässä kuvassa oikein on. Minä muistelin mummaa ja sitä, kun hän kertoi siskostaan ja tämän perheen kohtalosta. Oliko sen siskon nimi tosiaan Siini? No, Pekka rupesi kysellä kaverilta ja no, se kaveri oli saanut selville, että se oli aina Aleksiin ja eli siitä se Siini. Pekan kaveri oli myös kertonut, että sen Siinin ja sen miehen lapsi, Irja, se oli jäänyt eloon. Ja se oli elänyt 100-vuotiaaksi asti. Pekka oli myös löytänyt Irjan 2 lasta, jotka asuu siellä Amerikassa. Susan, niistä vanhempi, 80 vuotta. Ja Sally, 70 vuotta. Pekka tietenkin kutsui heidät heti tänne Suomeen. Ja he oli vastannut, että no totta kai me lähdetään. Vaikka ei heillä ollut mitään tietoa näistä Suomen sukulaisista. Susan oli joskus silloin aikaisemmin päättänyt, että kyllähän vielä Suomessa käy. Mutta keneen hän olisi ollut yhteydessä? Ainut mitä hänellä oli äitiltään perintönä jäänyt oli semmonen poronnahkainen pieni pussukka. Siellä oli ollut kirjekin suomen kielellä, mutta se oli mennyt joskus hukkaan. Kukahan se kirje on oikein kirjoittanut? Se ei koskaan selvinnyt. Nyt saadaan kaikki laulaa näistä sanoista, mitkä siellä on. Tässä lokari nyt lännen riisuu, koska olen kulkenut vaikka missä. Olen käynyt Pirtsissa, Ruisissa, Räkylaadissa, Miamiissa. Olen kulkenut merta ja mantereita ja Alaskan tuntureita. Ja kaikkialla hulivillityttöset muistaa lännen lokareita. Ja lokari on lokari ja hellun kirottaa, vaikka toisen emännästä. Ja vesijotu silmiin, vaikka ne taukoo, isiklikat näkymästä. Sillä Kuittis on ruusu ja Ruissis on tähti ja Alaskassa pulmuusia. Ja Penkkinen kuiskii, ootko sä nähnyt lännen ulkoria? Missä on Meksikon lempi ja Honolulu ympi ja Filippiinin keltainen liikka. Siellä lokari on rouheinen keskellänsä, kokoonut iisin piikka. Missä on pulkurin kultaserän iskevi tulta, niin kaunis on heillä jo tuhka. Sä kun laulun kuulet, niin linnuksi luulet, kasvat sun lännen Jukka. On Friskossa käyty ja Oregoni nähty, missä kesäiset ja lumiset vuoret. Takatas on puimat, viitsillä uitu ja hellet vanhat ja nuoret. Mutta punapuun kantoon torppansa laittaa, niin sinne se ilonpäivä koittaa. Vaikka maailman myrskyt